Harri Hurmeen 70-vuotisjuhlan turnaukseen. Ja mä toivotan kaikkien suomalaisen sakkikerhon hallituksen puolesta tervetulleeksi. Ja musta on hienoa, että saatiin näinkin iso joukko kasaa ja täällä on paljon entisiä ja nykyisiä SSK-laisia ja muita hyviä ystäviä. Ja sitten vielä turnauksen niin teeman mukaisesti niin senioriosastoissakin riittää, eli saadaan varmasti mukava turnaus. Ja juhlakalusta ja tästä meidän kerhon pitkäaikaisesta puheenjohtajasta, niin häntä ei varmaan paljon tarvitsisi esitellä, mutta kaikki tietää, että hän on maamme eturivin sakkimestareita ollut jo vuosikymmenten ajan ja yksi Suomen monipuolisimmista sakin harrastajista, jollei ehkä Suomen monipuolisin. Eli Harrin mittava monipuolinen sakkiurahan kattaa siis sekä pelisakin, tehtäväsakin että järjestösakin. Ja pelisakissa Harri on voittanut jo vuonna 80, niin pidemestarin arvonimen, näin mä luin jostain. Ja tehtäväpuolella hän on kunnostautunut ja saavuttanut kansainvälisen mestarin arvonimen vuonna 93, eli toinen. Ja organisaation järjestöpuolella niin Harri on ollut lukuisissa sakin luottamustehtävissä vuosien ajan ja muun muassa Suomen sakkiliiton tai keskussakkiliiton hallituksessa eri tehtävissä, mutta nimenomaan myöskin keskussakkiliiton puheenjohtajana oli pitkään. Eli Harrin peliurasta voisi sen verran sanoa, että hän on osallistunut lukuisiin kansainvälisiin ja kansallisiin arvokilpailuihin. Ja voittanut niissä, mun laskujen mukaan, on pelannut, laatinut ja ratkonut, eli peli- ja tehtäväsakin puolella on voittanut niissä uskomattoman määrän arvokisamitaleita. Lähes 30 mä sain laskettua. Eri värisiä arvokisamitaleita. 24. No, mä laskin jo etukäteen varmaan. 24, okei, hyvä Harri ties, kun mä laskin väärin, riippuu mitä lasketaan. SM-tasolla, siis Suomen mestaruustasolla, ja Euroopan mestaruus ja maanmestaruustasolla. Aikamoinen saavutus yhdeltä pelimieheltä ja tehtävämieheltä. Ja viimeaikaisena aikoina niin Harrihan on erityisesti menestynyt senioriluokassa. Ja ihan tuoreena esimerkkeinä mainittakoon tämän kevään seniorien joukkueen maailmanmestaruuskilpailut, jossa Suomi oli hienosti vahvalla joukkueella neljäs ja Harri pokkas kakkospöydän MM-hopeaa. Kolmas pöydän MM-hopeaa erinomaisella tuloksella. Ja sitten ihan muutama viikko sitten Kalajoella päättyneessä sakin suomestaruuskilpailussa, niin Harri voitti taas kuinka ollakaan seniorien Suomen mestaruuden ties monenko kerran. Eli tämmöistä. Eli mä haluan, että me kaikki nyt sitten yhdessä aplodeerataan ja onnitellaan tätä virkeää 70-vuotiasta ja toivotetaan hänelle 40-vuotiaista. Kiitos ystävyydestä sanoista. Mulla oli tarkoitus juhlia tätä ihan työn merkeissä, eli mä pelaan tämän turnauksen ja ettei olisi puheita. No, puheet tuli, ei voi mitään. Ei mitään lahjoja missään nimessä ja niin edelleen. Huomenna olisi enemmän juhlallinen päivä, että tuolla on kahviossa sitten kakkua tarjolla. Okay. Huomenna tulee sitten niin kuin semmoista, mitä on yleensä ollut tarjolla syntymäpäivissä. Et nyt me pelataan, mutta tosiaan minäkin olen ilahtunut, että täällä on näin paljon vanhoja tuttuja kasvuja ja vähän uusiakin. Okei, sitten itse kilpailusta, niin mä esittelen kilpailutoimikunnan, eli täällä on Pekka Pietin, että rakentaa just varmaan siellä toimistohuoneessa meille pareja, hän vastaa kilpailun parituksessa, on johtaja, kaikki tuntee Pekan, ja sitten kilpailun tuomarina on Leo Lahdenmäki, ja sitten kilpailutoimikunnassa on Ilkka Sareen ja allekirjoittanut Seppo Antio, eli näillä eväillä mennään. Pekalle antaisin nyt puheenvuoron, onko Pekka vielä työn ääressä? Jos Pekka on työn ääressä, niin... Jos mä saan jonkun sanan, Harri on luvannut mulle. Kyllä, joo. Joo, odota sen verran, että me puhutaan tämä sakkiasia kuitenkin selvästi. Haluatko sä sanoa jotain parituksista? Eli meillä on kaksi ryhmää, A- ja B-ryhmä, jossa pelataan. Ja sitten senioreita on aika ilahduttavasti mukana, niin seniorit tulee saamaan palkintoja. Katsotaan sitä sitten erikseen, mutta parhaat A- ja B-ryhmässä palkitaan. Mutta näistä erikoismääräyksistä, mitä te olette saaneet jokainen lapun käteen, ja annetaan tuomari Leo Lahdenmäen nyt jotain lausua. Ole hyvä, Leo.
Joo, kiitos. Niin mulla on oikeastaan sitä sen kummempaa lausuttavaa olla, se on oikeastaan kirjoitettu jo siihen paperiin. Ja on tietysti hankala, voi olla tulkinnanvarainenkin ja hankala tuo peliaika, koska se on sellainen, että sitä ei pystytä ohjelmoimaan kaikki näihin vanhempiin digitaalisiin laitteisiin, mutta järjestelmät kuitenkin ovat ottaneet sitten vastuuta siinä, että jos siis 60 siirtoa, pelkästään yli 60 siirtoa, niin silloin tarvittaisiin jouduttaa niitä pohjelmaa uudestaan nämä kellot. Tämä oli se, oikeastaan se tärkein pointti. Muutoinhan me noudattamme pidän pelisääntöjä, kuitenkin niin poikkeuksiin, joita pitää sallia näissä kansallisissa turnauksissa. Ja tärkeintä nyt on tietysti se, että vain niin sanottu default time, eli se, että kuinka paljon saa myöhästyä, niin pidemmän tämä oletusarvohan on nollatoleranssi, mutta meillä nyt noudataan tätä 30 minuutin säätöä. Oikeastaan tämmöinen enempää mulla ei tästä. Niin, että se kännykkä, sehän on taas sen hiukan hankala, että sikäli, että se on kirjoitettu sillä tavalla, että se käytännössä on vaikea, ellei se mahdollistakin toteuttaa. Mutta sovelletaan sitä niin, että kännykät suljetaan yksinkertaisesti. Ja muutenhan tämä olisikin sitten ihan itse asiassa valmis, mutta että on kaikki mennyt ihan normaalisti sääntöjen mukaan, että tämä arvon värien arvontakin se julkisesti, eli otetaan sieltä ykköspöydältä Pekka Pörkälöstä. Valkeilla epämääräisesti. Okei, sitten oli Helsingin Sakkiliitto puheenjohtaja haluaa jotain sanoa. Ole hyvä. Joo. Jotain kaikki. Mä oon Johanna Syntelin Helsingin Sakkiliiton puheenjohtaja. Ja Harrin kanssa jo tässä, vaikka en ole tämän aktiivin pelaaja, niin ollut erilaisissa järjestötoiminnassa. Ja vaikuttamassa jopa silloin 50-vuotisilla joihinkin asioihin. Ja jos joskus puheenjohtaja joutuu tässä työssä ikäviin asioihin, niin on näitä hyviäkin tilaisuuksia. Tämä on hieno juttu, Harri, että tämä on tämmöinen näin paljon osallistujia. Ja se varmaan antaa sinulle joku arvo tähän työlle. Ja toinen asia hieno on meidän kannalta, on Helsingin Shakkiliiton kannalta, että olette valinnut tämän meidän shakkilippulaivan pelipaikaksi. Toivotan teille oikein, miten mä nyt sanoisin, oikein kovaa kilpailua. Taistelkaa, nautikaa, hyvää kilpailua, arvoisa direktoraatti, aloittakaa kilpaa. Kiitoksia. Näillä sanoilla ei muuta kuin mukavaa peliä kaikille. No niin, kilpailu on alkaa. Ensimmäinen kierros uudetaan ihan Joo.
Aakio, joka noin rahat kerää. Aakio varmaan. Joo, Aakio. I'm coming tomorrow. I'm afraid I will get one of the very top players in my first game now. So I did a bit of this is good start. Yeah, then that was a good start. Quanto tempo sta andando?